Tuossa justiin on jo muutama vuoden sitä miettinyt, että pitäisikö elämä laittaa ranttaliksi. Kun tuntuu, että ei meikäläisenä sitä onnea tai sitä rakkauttakaan suotu kunnolla tai onnea, mitä onkaan nyt, niin pitäisi laittaa elämä sitä niin ranttaliksi kuin olleen osaa. Haistattaa kaikille ja pistää paikkoja paskaksi olla semmoinen, vaan pistää ranttaliksi.